Ei vitsi, nyt on aika avaa 4. luukku Björk-adventtikalenterissa. Onpahan iso luukku. Mitäs täältä löytyy? Björk Skydda Heat Protector 150 millinen. Hoitava ja ravitseva lämpösuoja voidemaisena suihkeena, joka sopii kaikille hiustyypeille. Tässä on UV-suoja ja lämpösuoja jopa 220 asteeseen saakka. Tuotetta voidaan levittää suoraan hiuksiin tai suihkauttaa käsiin. Tässä on ylellinen ja raikas tuoksu, jossa häivähdys persikkaa. Björk Spray ja Hårt Stronghold Hairspray 300 milliä. Hiuskiinne, jossa on voimakas pito ja kosteussuoja. Tuotteen ainesosat suojaavat suurelta ilmankosteudelta ja vaikuttavat antistaattisesti ja hoitaa. Tämä on täydellinen kiinnittämään kampaus ja antaa pitkäkestoisen lopputuloksen. Tässä on raikas ja hedelmäinen tuoksu, jossa häivähdys persikkaa ja ruusua. Kiitos kun olit mukana adventtikalenterin unboxauksessa. Ihanaa ja rauhallista joulua!